Moi. Älkää välittäkö siitä noiskuumisesta, koska mun isoveli meni nukkumaan päikkärit, joka on jo 20 vuotta. No niin, mennään Liukumäkeen. Ja oliks joku nähnyt sen short-videon, minkä mä tein? Niin kommentoikaa, jos te tiedätte tämän paikan, minkä mä näytin siinä yhdessä short-videossa. Mun yksi kaveri lähti vietiin. Käy vaan tutkissa. Siinä ei oo mitään erikoista. Niin. Otetaan vielä pois ihan niinku siinä videossa. Niin. Katsotaan mitä täällä on. Sukma, entu sukma. Sukma, entu sukma. Taas. IM12. IM12 pitäisi olla. Sukma, entu sukma. Bukma, etos, bukma. Keittotaan. Taas. IM12 years. Years. 12 vuotta. Se tarkoittaa elikkä hän 12 vuotta. Niin, moikka!